Katsotaan, rikonko ennätyksen. Mä oon ollut nyt reilu 4 tuntia polttamatta, niin tämän vuoden ennätys on 6 tuntia. Elikkä tossa mä poltin tossa 2:30 aikaa, niin 1, 2, 3, 4,5 tuntia ollut nyt ilman tupakkaa. Ja seuraava tavoite on, ootas nyt, hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tuntia on seuraava tavoite. Silloin 8 tunnin päästä veren happipitoisuus lisääntyy tai niin kuin normalisoituu vissiin. Mä katsoin semmoisen videon, missä on, että kerrotaan, että mitä tapahtuu minkäkin ajan kuluttua siitä, kun on lopettanut, niin me yritetään saada motivaatio tällaisista asioista, että 8 tuntia on yksi virstanpylväs mulle ja se olisi niinku oikeastaan tää koko päivä ja jos kaikki menee hyvin, niin 24 tuntia sitten seuraava, mutta en tiedä, pitää katsoa nyt, mitä tästä tulee, miten huomenna esimerkiksi menee. Muistanko mä aamulla edes, että mä oon yrittämässä lopettamista vai poltanko mä automaattisesti sen aamutupakan? Paljon on kysymyksiä ja tuntuuko tää tältä? Mulla on hirveät himot kyllä polttaa. Mutta ei tee mieli sortua polttamaan. Niin mä mietin, että kuinka monta päivää tekee mieli polttaa tupakkaa. Ja mä oon nyt syönyt tällaisia kipinä. Nää on hyviä muuten. Tää kipinä. Lakukola. Sisun kipinä lakukolla. Nämä on hyviä, niin näitä mä oon nyt syönyt tuohon nikotiinin himoon niin sanotusti. Mutta katsotaan. En tiedä tuleeko tää tänään olos vai huomenna. Mutta katsotaan. Jatketaan. Viisi ja puoli tuntia. Ja viimeksi pystyin olemaan 6 tuntia. Ja se on niin se ei niinku, mitä se nyt sanois, että se niinku vaikeutuu aina mitä pidemmälle menee, niin sen vaikeampaa se on. Se niinku menee ainakin niin, mä en tiedä sitten kuin pitkään se vaikeutuu, että ei 3 tunnin kohdalla ei tehnyt edes tiukkaa. Mut 4 tunnin kohdalla rupesi jo tekemään tiukkaa ja 5 tunnin ja niinku koko aika teki vaan tiukempaa ja tiukempaa ja tiukempaa ja tiukempaa. Mut kyllä mä sen tiesin, että mä pystyn lopettamaan, mut aina voi yrittää. Mulla ei ollut semmoista oikeata motivaatiota tai semmoista oikeata suhtautumista. Mulla oli semmoinen suhtautuminen, että jos mä saisin edes vähennettyä, että mä oppisin sietämään olemaan ilman tupakkaa, niin mä voisin ehkä niin kuin vaan vähentää tupakointia
että voisi polttaa niin kuin vaikka tunnin välein tai vaikka 2 tunnin välein. Niin ehkä sitä mä lähden tavoittelemaan, sitä vähentämistä nyt tämän kokemuksen kautta. Mutta ei tässä muuta. Tällainen vlogi oli tällä kertaa. Tämmönen lievä pettymys nyt katselijoille. En pystynyt lopettamaan, mutta mä jatkan tota ajatusta siitä, että mä pystyisin edes vähentämään. Mä jatkan sitä ajatusta, niin katsotaan tuossa huomenna, että mitkä on fiilikset, tai katsotaan viimeistään huomenna.